TE-live oli kokemuksena äärimmäisen miellyttävä ja mielenkiintoinen ja oikeastaan olo oli sen koko prosessin aikana sellainen, että jollakin todella osaavalla ihmisellä on varmasti nyt nämä langat käsissä. Oli oikeasti se olo, että me oltiin vieraana ja itse työnantajan edustajana sain olla vieraana ja astua ikään kuin katettuun pöytään. Selkeästi hirmu hyvin pohdittu ja mietitty konsepti. Ja prosessi oli sillä tavalla sujuva, että sitä aikataulutettiin, suunniteltiin, mutta siellä oli aina tilaa joustolle ja luovuudelle. Ja sitten se itse kuvauspäiväkin niin tuntui todella kevyeltä vetää läpi, joten ehdottomasti prosessi ja konsepti, jota voin suositella kenelle vaan. Ja meidän koko viestintätiimi valmistautui tähän TE-liveen jo etukäteen ja kyllä me aika lailla hypetettiin somessa niin, että meidän omilla somekanavilla niin ihan Facebookissa, Instagramissa kuin sitten linkkarin puolella niin jaettiin linkkejä, kerrottiin tulevasta lähetyksestä ja tietenkin sitten varsinaisena lähetyspäivänä muistuteltiin asiasta. No lopputulokseen nähden niin tämä ei maksanut kovinkaan paljon, ei aikaa, mutta ei varsinkaan vaivaa. Tietenkin täytyy olla valmis satsaamaan ajallisesti ja suunnittelemaan sellaista kokonaisuutta, jonka takana voi seistä, joka korostaa niitä arvoja ja niitä ydinviestejä, jotka tahtoo välittää, mutta vaivaa tämä ei kyllä paljon maksa, sillä se kehys, jonka tämä porukka on jo etukäteen rakentanut, niin siihen on todella hyvä ja helppo astua. Se inserttivideo on saanut aika monessa palautteessa erityistä kiitosta. Se tuo tietenkin vaihtelevuutta ja semmoista dynaamisuutta siihen koko lähetykseen. Se ei ole, että kasvot vaihtuu välillä, niin tuo semmoista raikkautta ja tuoreutta. Ja itse tietenkin koen sen todella hyvänä, että kun kuitenkin tässä myös rakennetaan semmoista niin kuin työnantajakuvaa, niin se, että siellä on joku työntekijä kertomassa niitä omia kokemuksiaan, ei edusta johtoa, ei edusta johdon tukea, eikä niitä ihmisiä, jotka ehkä muuten nähdään markkinoimassa tätä työpaikkaa, niin se, että siellä joku työntekijöistä uskaltaa antaa omat kasvonsa ja kertoa ne omat rehelliset kokemuksensa, niin se on todella tärkeää. TE-live on todella helppo suositella, koska selkeästi koeponnistettu moneen kertaan tämä konsepti ja todettu toimivaksi, ja itsekin sen voin nyt todeta. Ja mä ajattelen, että työmarkkinatilanne on muuttunut sillä tavalla, että me kaikki kilpaillaan työntekijöistä. Kukaan meistä ei enää ole sellaisessa asemassa, että olisi suoranaista ylitarjontaa. Ja se, että on tämmöinen konsepti, jossa näin laajasti pääsee esittelemään sekä sitä ammattia että työnantajakuvaa, niin tarjoaa ainutlaatuisen ikkunan siihen ammattikuntaan, siihen yritykseen, siihen toimijaan, josta tässä jaksossa kerrotaan. Ja ehkä juuri se kokonaisuus on tässä se, mikä tuo suurimman arvon. Ja täytyy myöntää, että tämä oli myös aika tosi hauskaa.